Sitten on kuorinta. Kuorinta kasvoille, kuorinta jalkapohjille. No niin, sitä tarvii miehet aina. No naisetkin. Sitä paitsi juurikin näin. Joo. Ja sitä voi kokeilla vaikka käsiinkin, että miltä se tuntuu. Tähän jalkapohjien kuorinta-aineeseen tarvii merisuolaa löytyy. Ja oliiviöljyä. Löytyy. Joo. Ja sitten jos tekisi tämän kosteuttavan naamion, tähän tarvii banaania. Löytyy. Hunajaa. Löytyy. Luonnonjogurttia. Löytyy. Hyvä. Tämä lähdetään ensiksi. Minun meni jogurtit. Sitten oli banaani. Ja. Sitten. Ja sitten jos tuntuu siltä, että ei viitti naamaan noita lätriä, niin tuohon voi syy. Tämä käy ihan kevyesti välipalasta. Ja siis niin kuin ihan aivan selkeästi jotenkin olet virkistyneen näköinen. No tähän naamaan kaikki vaan on parempaan suuntaan. Miltä? Ensimmäinen kerta muuten, kun mun naamaa käsitellään. Ihan oikeasti? Joo. No miltä nyt tuntuu? Joo, hyvältä. Okei. Okay. Erilainen olo. Ennen se ollut kirves, nyt se oli joku muu. Voi olla, että sen mitä katsoin äsken peiliin, niin tota, että silmäpussi pieni, tai sitten mä vaan kuvittelen. Okei. Okay. Mutta se näkee sitten tuosta kamerasta. Niin. Joo. Mut se on nyt kyllä ihan selvä juttu, että jos me osataan näitä tehdä, niin kuka vaan osaa. Ja sitä paitsi tässä on aivan yksi ylitsepääsemätön juttu. Se tuntuu tosi hyvältä, kun toinen levittää sen naamaa. Aivan ihan. Sekin kiva. On. Joo. No ei muuta kuin sitten vaan... Suosittelen todella. Joo, jääkaapille ja kuivakaapille ja kaikki ainekset löytyy. Kyllä. Joo. Erittäin jees. Helpporasti. Joo.